Olemme avanneet uuden Draenemaan keskiviikko. Tulkaa katsomaan maan keskiviikko. Täällä on monia aktiviteetteja, mitä te voitte tehdä. Yhtäkään maata ei ole parempaa kuin keskiviikko. Voit tulla myös Draenemaan kamasi uusiin itemeihin. Tule maan keskiviikko. Maan keskiviikko. Keskiviikko. Aika ei ole tehty hukattavaksi, tule siis maahan keskiviikko. Aloitetaan! Että sä meet maahan keskiviikko, niin tuli selväksi. Jos ei mennyt, sä katsot sen video uudestaan, et sä katso tänne ennen kuin sä oot katsonut sen uudestaan. Niin kauan, että sä ymmärrät, että sä meet sinne maahan ja raatteet ja oot siellä, hengailet. No niin, nytten katso se uudestaan ja mä odotan, että sä painat tilausnappia ja tykkäät videosta. Mä odotan 5 sekuntia. 5, 4, 3, 2, 1. No niin, nyt kun sä oot tilannut ja tykännyt ja ymmärtänyt se, että sä meet maahan keskiviikko, niin voidaan avata Draenemaan ja aloitetaan täältä. Kiitos salasanat AK:sta ja AK:sta, mitä itsiä. Yks aarto oikeesti. I just wanna stay back, stay mad, shit on my shoulder, cause they treat me like an outcast. Kiitos Vilkos, Wings of the Deepistä ja Tormenta Wingsistä. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot, then I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, cut a shoplift. Suomi maassa show battleja, että tästä videosta ei tulisi liian lyhyt, niin me mennään show battlei vetämään. Mitä? Vilkos? Draculaku me haluaa? Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go and live it up. Cash in the bag. City in black. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you
I'm cash in the bag. See you in bad. Baby, I'm bad. Baby, I'm bad. Kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want.